Okei, tässä uudessa konassa on aika mielenkiintoinen feature, niin sanottu utility mode. Eli jos odotellaan autossa tekemättä mitään, eikä ole tarkoitus lähteä ajamaan, niin se voi laittaa päälle. Näin. Ja se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi autossa tavallaan ei ole enää toiminnassa. Se ei ole niin kuin valmiudessa enää lähtemään liikkeelle. Ja tämä säästää akkua.